siihen patatunturille 300 metriä. Mä menenkin tästä patatunturin kautta. Mä en ole koskaan tästä mennyt tuonne patatunturille. Tulee se toinen polku tuolta sitten takaisin hetkessä matkaa. Käydään nyt katselemassa vähän tunturilla. Hienot näkymät oli tuolla patatunturilla. Pietarlauttinen näkyi siinä ja hammastunturi mukavasti. Mä oon tullut 8 kilometriä. 4 kilometriä Kultalaa. Katsotaan tässä kepsinä, että 8,65. Tuli vähän ylimääräistä tuolta patatunturin kautta. Tästä nyt sitten tuohon, tässä hetkessä matkassa puro virtaa tuossa ala, niin siinä keittelen teetä ja syön vähän.